Terve! Tällä videolla me tutustutaan Lovransen uuteen Elite FS-laitteeseen. Kirjaimet FS tulee sanoista Fishing System, joka suomennettuna tarkoittaa kalastusjärjestelmää. Ja Elite FS ympärille voidaan rakentaa todella kattava järjestelmä. Elite FS-laitteita on saatavana 7 ja 9 tuuman koossa. Tällä videolla me käytetään 9 tuuman laitetta. Ensimmäistä kertaa Elite-laitesarjan historiassa Elite-FS-laitteesta löytyy myös Ethernet-portti. Tämä yhdessä ja 2000 verkon kanssa mahdollistaa sen, että Elite-FS-laitteessa on täydet verkko Ethernet-väylähän on raskaamman tiedon tiedonsiirtoväylä. Tällä tarkoitetaan sitä, että Ethernetillä siirretään esimerkiksi laitteesta toiseen kaikuluotaustietoa, luotaustietoa, karttadataa sekä tutkatietoa. Tämän ansiosta veneen järjestelmään on mahdollisuus asentaa useampia näyttöjä, jotka jakaa näitä tietoja keskenään. Kuten myös edellä mainitsin, niin tutkat vaativat eternettiväylän toimijakseen, ja Lovransen Halo-kupututkat ovat myös yhteen sopivia, eli fs laitteiden kanssa. Eternetin portti luonnollisesti mahdollistaa myös sen, että Elite FS-laite on yhteen sopiva Lovransen uuden reaaliaikaisen ActiveTarget Live-luotaimen kanssa. Toinen iso uusi ominaisuus Elite FS-laitteeseen tulee sitten taas NMEA 2000-väylän kautta. Eli Elite FS-laite on yhteen sopiva myöskin Lovransen autopilottien kanssa. NMA 2000-verkkoon on mahdollisuus liittää paljon muutakin. Esimerkiksi Lovransen Ghostin kellosähkömoottorin täydellinen hallinta, Motorguiden XC3 ja XC5 koneiden täydellinen hallinta. Sitä kautta on mahdollisuus tuoda perämoottorin konedataa, pensan kulutusta ja muuta vastaavaa. Ja sinne on myös mahdollisuus liittää Lovransen Sonic Hub musiikkiserveri, jonka kautta voidaan veneessä kuunnella musiikkia. Tässä meillä on eli tämä fsn liittimet eli tämä punainen meillä täällä on virtaliitin, sen jälkeen on pienempi mustaliitin, se on tarkoitettu NMEA 2000 verkolle, sen jälkeen meillä löytyy tämä Ethernet-liitin, joka on keltaisen värinen, ja sitten viimeisenä meillä löytyy kaikuanturin liitin, mikä on ysipinninen mustaliitin. Sen lisäksi, että Elite FS on saanut uuden ilmeen, siinä on myöskin uusi näyttötekniikka. Eli se on korkean resoluution monikosketusnäyttö, jolloin esimerkiksi pinch zoomi eli suoramilla zoomaus, on mahdollista. Katsotaan seuraavaksi tuota Elite FSn käyttöliittymää. Se on todellakin erittäin helppo käyttöön perusnäkymähän meillä on tässä, mistä me voidaan valita aina yksittäinen näkymä kerrallaan, mutta lempisivujen luonti on todella helppoa. Eli painetaan täältä näytön oikeasta laidasta plusnäppäintä, jonka jälkeen me voidaan tähän näkymään tuoda niitä ikkunoita, mitä me halutaan nähdä. Eli otetaan esimerkiksi kartta sitten otetaan kaikuluotaan ja sitten otetaan vaikka toinen kartta. Ja näitä voi täällä sitten ihan täysin siirrellä sen mukaan mitä haluaa. Ja tämän jälkeen painetaan tallenna ja se kyseinen lempisivu on luotu. Näytetään vielä yksi monien kalastajien suosima näkymä. Eli painetaan jälleen täältä oikealta plussaa. Valitaan sinne ne tiedot mitä halutaan eli kartta, kaikuluotain, viistoluotain ja downscanni. Ja sen jälkeen muutetaan tätä ikkunajärjestystä siten, että saadaan tuo viistokuva luotaus tuotu tuonne alas. Eli voidaan ihan portaattomasti tässä säätää niitä paikkoja, mihin mikäkin tieto halutaan. Ja sen jälkeen painetaan täältä tallenna. Molemmilta karttavalmistajilta löytyy reaaliaikainen kartotusmahdollisuus. Seemapilla sitä kutsutaan Genesis Liveksi ja Navionicsilla sitä kutsutaan Sonar Chart Liveksi. Seemapin Genesis live on löytyy siten, että otetaan täältä karttaikkuna esiin, painetaan menupalkkia, sen jälkeen kohtaa kerros ja täältä valitaan Genesis Live. Ja nyt Genesis Live on päällä ja se alkaa tekemään tarkempaa syvyyskarttaa sitä mukaan, mitä ajetaan. Me tehtiin tuossa pikkasen lenkkiä, kuten huomaatte jäljestä. Ja kuten näette, niin sieltä on sitten myös sitä mukaan, kun ollaan ajettu, niin muodostunut tuota Genesis Liven tekemää tarkempaa syvyyskarttaa. Yksi mielenkiintoinen ominaisuus, mitä meiltä myös karttapuolta löytyy, niin on täältä kohdasta kerros, niin lämpökartta. Idea tässä on se, että kun lämpötila muuttuu kaikuanturilla, niin myöskin värimaailma muuttuu täällä jäljessä ja sen perusteella tiedetään, että missä on kylmempää vettä ja missä on lämpimämpää vettä. Katsotaan vähän tätä reittiä, mitä me ollaan ajettu. Eli täällä meillä on suhteellisen viileää vettä, mutta kun me lähdetään tätä jälkeä tänne takaisinpäin, niin huomaatte, että värimaailma muuttuu. Ja kun päästään tänne, niin täällä meillä on ollut lämpimämpää vettä, missä nyt tällä hetkellä on. Laidetta on saatavana Active Image 3-in-1-anturilla varustettuna sekä ilman. Ja lisätietoja eli fs laitteesta ja muista Lovransen tuotteista löydät www.lovransen.com sivuilta. Se on mora.